vähän se video aiheesta. Tarvis tämmönen väännellä kasaan. No, tällä hetkellä täällä on kaikki vähän rempallaan, aasi paikallaan. Hyväkin kone kyllä, tämä yksilö. Siinä olisi vähän säiliöä alustalle, tuolla menee jo letkutuksia. Mittarit on jo koetaulussa ja vähän jäänyt kesken aikoinaan. Mutta se virallinen juttu, mitä tämän kanssa olisi tarkoitus nyt tehdä, niin tuolta Passatista laatikko, 6-vaihteinen vaihdelaatikko väärinpäin ja tämä sen jatkeeksi. 32 VR6. Olisiko kellään kiinnostusta katsoa tämmöisiä videoita?